Oikein hyvää huomenta minunkin puolestani. On oikein kiva nähdä, että teitä on näin paljon täällä paikalla tämän tärkeän asian ympärillä. Mä olen tosiaan Sirpa Sallio-Lähteenkorva sosiaali- ja terveysministeriöstä, jossa mulle kuuluu muun muassa ravitsemukseen ja ravitsemuspolitiikkaan liittyvät asiat. Ja tämä uusi suositushan tulee korvaamaan aikaisemmat sosiaali- ja terveysministeriön suositukset lapsiperheruoka. Mutta on moni ihminen kysynyt, että miksi sosiaali- ja terveysministeriö ei anna enää suosituksia, että miksi on valtion ravitsemusneuvottelukunta ja THL, että eikö tämä enää olekaan tärkeä asia? Ja mä oon vastannut, että tämä on itse asiassa entistä tärkeämpi asia. Tämä ei ole vain ja ainoastaan yhden ministeriön asia, ja siksi on tärkeää, että tässä on ollut laaja joukko tekemässä tätä ja laaja joukko toimeenpanemassa näitä suosituksia. Koska jos ajattelee niin kuin ravitsemusta, ravitsemus on tärkeä osa terveyttä, mutta niin kuin munkin terveys, niin terveyteen liittyvät ratkaisut tapahtuu hirveän monessa paikassa. Se terveydenhuolto, henkilökunta ja neuvolatoiminta on esimerkiksi lasten kohdalla toki tärkeää, mutta ihan yhtä tärkeää on se, että mitä tapahtuu ruokaketjussa, minkälaista lainsäädäntöä meillä on esimerkiksi ruoasta, pakkausmerkinnöistä, lastenruuista, minkälaisia tukiratkaisuja tehdään valtiovarainministeriössä, mitä tapahtuu elintarviketeollisuudessa, minkälaista ruokaa on tarjolla, mitä tapahtuu kunnissa, miten siellä hoidetaan ravitsemusta. Eli on monia tahoja, jotka on ravitsemuksen kannalta tärkeitä. Mä itse kovasti toivon, että tämä suositus otetaan niin kuin tällä laajalla porukalla vastaan. Samalla tavalla kuin tätä on ollut tekemässä laaja-alainen joukko ihmisiä, että tässä on ollut kymmeniä asiantuntijoita ja kommentteikin tuli toista sataa, että tämä on yhteinen tuotos ja toivottavasti menee hyvin eteenpäin. Mutta tämä on mun varsinainen esitys tänään nyt, mistä sinänsä menee eteenpäin. Täältä ilmeisesti. Se, mitä mä ajattelin varsinaisesti tänään puhua, niin on kiteytettynä kolme asiaa. Eli ensin vähän nostaa sitä esiin, että mihin me tarvitaan suosituksia, miten nämä suositukset ovat tässä syntyneet. Tässä on ollut monta kokkia, niin kuin kerroin. Ja sitten vähän tarjolla makupaloja siitä, että miten sitä lasten ravitsemusta tulisi parantaa. Et siihen paneudutaan tiettyihin asioihin vähän perusteellisemmin niin kuin näissä yksityiskohtaisissa esityksissä, mutta mulla on vähän semmoisia yleisempiä asioita tässä. Eli nämä kolme asiaa. Eli mihin me tarvitaan suosituksia? Miksi tällaisia on syytä antaa? Voisi sanoa, että ravitsemus on yhä keskeisempi osa terveyttä ja keskeisempi osa terveyspolitiikkaa. Ja sen vuoksi suositukset on erittäin tärkeitä. Ja aivan keskeinen vaihe on tämä varhaisravitsemus. Se on kriittinen kasvun, kehityksen ja ruokatottumusten kannalta. Usein puhutaan siitä, että meillä on noin 1000 päivän ikkuna, joka alkaa hedelmöityksestä eteenpäin, jonka aikana niin kuin määräytyy aika pitkälti lapsen ikään kuin kehitys ja tavallaan tulevaisuuden terveys. Eli tämä 1000 päivän ikkuna on jotain, mitä me ei voida hukata. Mutta jos ollaan ihan rehellisiä, niin tämä kriittinen vaihe alkaa kyllä jo ennen sitä hedelmöitymistä, koska äidin terveydentila vaikuttaa siihen, että hedelmöitymiseen se vaikuttaa myös siihen, että millaiset varastot hänellä on ja tavallaan kyky turvata sitä lasten tai sikiön ravitsemusta. Eli varhaisvaihe on tärkeä. Se on tärkeä myös siinä mielessä, että syntyvä lapsi ja pieni lapsihan on aivan riippuvainen perheestä ja ympäristöstä. Hän pystyy tekemään vain niitä valintoja, mitä siellä ikään kuin ympäristössä on tarjolla. Aikuisella on enemmän niin kuin valinnanmahdollisuuksia, mutta lapsi tarvitsee sen hyvän kasvuympäristön ja hyvän ravitsemuksen ja suositukset on siinkin mielessä tärkeitä. Meillä on valtavan paljon tutkimusta ravitsemuksesta suosituksen takana. Sitten täytyy sanoa, että tämän lasten ravitsemuksen puolella on myös valtava määrä hälyä. Meillä on monenlaisia internetin keskustelupalstoja ja monennäköisiä niin kuin, tämmöisiä sosiaalisen median keskusteluja ravitsemuksesta. Osa niistä on ihan fiksuja, mutta siellä on paljon myös ihan käsittämättömiä, niin kuin terveysihmisen kannalta niin kuin käsittämättömiä luuloja ja uskomuksia ja pelkoja ja näkemyksiä. Ja tavallaan me tarvitaan tietolähde ammattilaisille sen työn tueksi. Ammattilaisille tietysti muillekin. Ja tässä voisi vielä sanoa, että on tietysti monta tapaa rakentaa se hyvä ruokavalio ja monta tapaa rakentaa se hyvä arki, mutta tavallaan sellaisia yleisiä suosituksia on helppo lähteä antamaan. Mä sanoin tuossa alussa, että terveydenhuoltohenkilökunta on tärkeä, joskaan ei ainut. Ja näytän tässä nyt ihan muutaman tavallaan tämmöisen niin kuin ehkä ministeriön näkökulmasta olennaisen asian, että muutaman niin kuin lakipykälän, jotka tavallaan korostaa sitä,
siitä ravitsemuksen merkitystä ja terveydenhuollon ammattilaisten roolia. Meillähän on olemassa asetus neuvolatoiminnasta, koulu- ja opiskeluterveydenhuollosta, jossa sanotaan ihan suoraan, että tietyt asiat, kuten esimerkiksi ravitsemus, liikunta ja painonhallinta, on osa terveysneuvontaa. Tämä on jotain, mitä täytyy perheelle tarjota siellä neuvolassa. Ja siellä asetuksessa myös todetaan, että tämän täytyy pohjautua näyttöön, tietoon. Mielipiteet ei riitä, vaan meillä pitää olla tutkimusnäyttöä. Sitä täytyy toteuttaa tavallaan perheen voimavaroja hyödyntäen. Täytyy tukea tiedon soveltamista käytäntöön, vastuunottamista omasta terveydestä. Eli kaikkia näitä asioita, joita me yritetään nyt tavallaan tässä suosituksessa sitten niin kuin tuoda lihaksi ja eläväksi. Eli tämä on työkalu tähän. Lasten vanhemmille on tarjottava tietoa ja on tuettava varhaista vuorovaikutusta, on tuettava äidin voimavaroja imettää, on tuettava terveellisiä elämäntapoja. Nämä velvoitteet löytyy sieltä neuvola-asetuksesta. Ja täällä on paljon terveydenhuollon ammattilaisia, jotka tämän tietysti tuntee ja tietää. Tämä on nyt teille työkalu tähän työhön. Meillä on paljon myös muitakin lainsäädäntöjä. Mä oon tässä nyt nostanut uuden varhaiskasvatuslain, jossa on vahvemmin nämä ravitsemusasiat kuin aikaisemmin, ja kouluruokailuun liittyvän perusopetuslain. Mutta on paljon muutakin lainsäädäntöä, jonka tähän voisi nostaa. Lasten oikeuksien julistus, Suomen perustuslaki, jossa puhutaan terveyden edistämisestä ja siitä, että on tuettavia perheitä, niitä, jotka kasvattaa lapsia sen lapsen kasvussa ja kehityksessä. Eli nämä on tärkeitä asioita näin niin kuin valtiovallan ja hallinnon ja ministeriönkin näkökulmasta. Mutta mä en mene näihin enää sen enempää, vaan ajattelen nyt seuraavaksi kertoa ihan lyhyesti, että miten nämä suositukset sitten syntyivät. Tässä on ollut valtavan massiivinen työ takana. Et ensinnäkin meillä on olemassa pohjoismaisen ministerineuvoston rahoittamat pohjoismaiset ravitsemussuositukset ja niihin liittyvä asiantuntijatyö, jossa yli 1000 asiantuntijaa eri pohjoismaista ja muualtakin kävi läpi sitä tutkimusnäyttöä, teki systemaattisia kirjallisuuskatsauksia, kävi läpi uusimpia tutkimuksia ja sen tuotoksena syntyi nämä pohjoismaiset ravitsemussuositukset, joita tässäkin on hyödynnetty. Sitten meillä on kansalliset ravitsemussuositukset, joiden pohjana on nämä pohjoismaiset ja tietysti se tieto tästä suomalaisten ruokavaliosta ja ravintoaineiden saannista. Nämä on tavallaan ollut täällä taustalla. Ja sitten on tämä meidän oma työ, jota on toteutettu nyt 3 vuoden ajan THL:n asettamassa asiantuntijatyöryhmässä. Tässä on ollut erittäin laajoja asiantuntijakuulemisia prosessin eri vaiheissa. Tämä on ollut julkisesti lausunnolla ja kommentoitavana. Kuka tahansa on voinut kommentoida tätä. Eli tämä on ollut iso projekti ja mä haluan jo tässä vaiheessa kiittää kaikkia näitä, jotka on tähän osallistunut. Meillä on ollut 10 asiantuntijoita, 110 kommenttia. Kaikki nämä kommentit on huomioitu, kaikki on vienyt tätä suositusta eteenpäin. Ja tämä suositus on, niin kuin tuossa sanoin, tämä käsittää valtion ravitsemusneuvottelukunnan ja THL. Tämä käsiteltiin valtion ravitsemusneuvottelukunnassa muistaakseni lokakuussa ja nyt ollaan sitten tänään tässä, että suositus on ulkona. Tämä ei ole loppupiste, tämä on nyt se startti. Nyt meidän pitää lähteä implementoimaan. Ja tämä on se tärkeä vaihe, että meidän täytyy saada se kentälle. Te olette siinä kaikki keskeisessä roolissa, että tämä saadaan eteenpäin. Ja sen vanhan STM-suosituksen, joka on tuossa kuvana, niin se nyt sitten voi laittaa arkistoon. Se ei ole enää se, mitä noudatetaan. Mä en suositusten periaatteesta ajatellut puhua hirveän paljon, mutta kun kuuntelin tuota eilistä lakritsikeskustelua ja muutamaa muutakin kommenttia siitä, että no mitä tämä nyt tarkoittaa käytännön kannalta ja mitä yksilön pitää noudattaa ja nyt olen syönyt sitä ja apua, ei ole suositusten mukaista, onko jotain vaaraa, niin ajattelin nyt näyttää tämän yhden slaidin ja korostaa sitä, että kun me lähdetään tekemään ravitsemussuosituksia, niin ravitsemussuositusten kohteena on aina koko väestö. Ja se tarkoittaa sitä, että niin kun, sitten kun sitä lähdetään soveltamaan yksilöihin, niin sitä siinä täytyy käyttää harkintaa, koska kun ravitsemussuosituksia tehdään koko väestölle, niin silloin kun niin siihen liittyy aina tiettyjä elementtejä. Esimerkiksi suojaravintoiden kohdalla on aina olemassa tietyt turvamarginaalit. Eli suositukset asetetaan tieten tahtoin korkeammalle kuin mikä on ihmisten keskimääräinen tarve, jotta
mahdollisimman suuri osa väestöstä saisi riittävästi. Eli käytännössä se tarkoittaa sitä, että suositukset on sen verran korkealle, että suuri osa ihmisistä saa itse asiassa oikeasti vähän yli kuin sen, mitä ne tarvii. Eli jos joku nyt saa vähän vähemmän, niin se ei todellakaan tarkoita sitä, että on suunta ihan niin kuin hirveäseen huoleen. Mutta totta kai se on paikka miettiä, että mikä se ruokavalion laatu on. Ja sitten toisaalta, kun me mennään näihin aineisiin, jotka on haitallisia, joita me yritetään välttää, niin siellä hyvin vahvasti yleensä niin kun pyritään sitten noudattamaan jonkinnäköisiä varovuusperiaatteita. Et jos me tiedetään, että joku on haitallista ja me ei pystytä asettamaan esimerkiksi tarkkaa milligrammaa sille määrälle, mitä voi syödä, niin silloin yleensä varovaisuusperiaatteen mukaan niin todetaan, että jotain ei suositella. Jolloin sekään ei tarkoita sitä, että pieni määrä jotain voisi olla jollekin yksilölle haitallista, vaan se, että me ei suositella sitä, koska me ei tiedetä, mikä on turvallista. Eli tavallaan niin kuin väestön näkökulmassa aina me katsotaan sitä isompaa joukkoa. Sitten meillä voi olla niitä yksittäisiä ihmisiä, joilla voi tarpeet olla aika alalla erilaisia. Ja mä tuohon nyt olen laittanut ihan esimerkkinä, että sanotaan että esimerkiksi D-vitamiinin kohdalla, niin me tiedetään, että keskimääräinen tarve on noin 7,5 mikrogrammaa naisille. Suositus on 10 mikrogrammaa, eli siinä on se turva ikään kuin marginaali, joka on 2,5 mikrogrammaa. Mutta tästä puhutaan vielä varmaan tuossa loppupään esityksessä lisää, kun puhutaan niistä haitallisista aineista. No miten sitten parantaa lapsiperheiden ravitsemusta? Eli nämä ohjeet ihan lyhykäisyydessään on ehkä tässä diassa, Arja puhuu näistä enemmän. Huomio ruokavalion laatuun, monipuolisuus on tärkeää, energiatarvetta vastaava ruokamäärä. Sitten ne tutut jutut, mitä meidän ruokavaliossa tulisi olla enemmän, kasvikset, marjat, hedelmät, täysjyvä, vilja, kala. Ja meidän tulisi kiinnittää huomiota edelleenkin lasten, nuorten, odottavien ja kaikkien ruokavaliossa suolaan, sokeriin. Sitten siellä on tiettyjä vältettäviä aineita ja ravitsemushaasteisiin vastaamista. Näistä ravitsemushaasteista olen nostanut esiin 3. Ihan ajan vuoksi muitakin on, mutta nämä on minusta ehkä keskeiset. Josta ensimmäinen on se, että meillä on terveydessä Suomessa varsin isoja sosioekonomisia eroja. Ne, joilla on paljon resursseja, ja resursseilla tarkoitetaan koulutusta, rahaa, statusta, muuta, niillä on yleensä parempi terveys ja aika usein myös parempi ravitsemus ja parempi ruokavalio. Ja nämä erot alkaa muodostua itse asiassa yllättävän varhaisissa vaiheissa. Tässä on nyt vain yksi dia, mutta tämä on musta ainakin aika puhutteleva. Tämä on täysimetettyjen lasten osuus lapsen iän ja äidin koulutuksen mukaan. Ja niin kuin näette, mitä parempi koulutus äidillä on, sitä varmemmin hän imettää lasta ja sitä pitempään hän imettää. Asia, joka on periaatteessa helppo, jossa voisi ajatella, että koulutukselle ei ole kauheasti merkitystä, niin nämä erot näkyy jo tällaisissa asioissa. Ja tämä on meidän terveydenhuoltojärjestelmässä iso haaste. Tunnistaa ne ihmiset, jotka tarvitsevat muita enemmän tukea. Kaikkia pitää tukea, mutta sitten meidän pitäisi pystyä vielä niin kuin antamaan erityistä huomiota niille, jotka tarvitsevat vähän enemmän kuin muut. Eli sosioekonomisiin eroihin vaikuttaminen on yksi tärkeä asia. Sitten toinen haaste, minkä mä nostan tässä esiin, on se, että meidän on aikuisten ruokavaliossa on tiettyjä ongelmia. Ja me nähdään, että heti kun lapsi siirtyy varhaisvaiheesta sinne aikuisten ruokaan, niin ne samat ongelmat näkyy sen lapsen ruokavaliossa. Tässä on käyrä, joka löytyy sieltä kirjastakin. Tämä on suolansaanti. Niin kuin näette tuossa, niin kun me katsotaan 1-vuotiaita lapsia, niin suolan saanti on vielä ihan nätisti suositusten mukaista, koska lapset syövät sitä omaa ruokaa ja vanhemmat usein panostaa siihen. Mutta heti kun siirrytään siihen muun perheen ruokaan, 2-vuotiaalla suolan saanti jo menee, se tuplaantuu siitä varhaisvaiheesta ja se menee reippaasti yli suositusten. Eli ne aikuisten ongelmat siirtyy sinne lasten ruokavalioon ja tämä korostaa sen perheen ruokavalion tärkeyttä. Perheen pitäisi saada se ruokavalio kuntoon, jotta sitten lapsi voi luontevasti siirtyä siihen ja saada sitä suositusten mukaista ruokaa. Sitten toinen haaste on se, että sitten kun meillä on näitä lapsille tehtyjä ja räätälöityjä tuotteita ja muuta, niin sitten usein ei laadullisesti kuitenkaan ole niitä parempia. Ja tässä nyt on esimerkki sokerin saannista. Lapset on se ryhmä, joka saa ylisuositusten sokeria. Aikuisten kohdalla sokerin saanti usein on aika lähellä suositusta, mutta lapset on se ongelmaryhmä. Ja kun menee tuonne kauppaan ja katsoo, mitä kaupan hyllyitä löytyy, mitä on ne lapsille kohdistetut jukurtit, murot, muut, niin nehän on itse asiassa, kun katsoo ravintosisältöä, usein niitä, missä on enemmän sitä sokeria. Sen lisäksi aika monet tarjoaa lapsille makeita mehuja ja muuta. Eli lapsille kohdistettujen tuotteiden pitäisi olla mun mielestä parempia
kuin aikuisille, koska lapset on herkempiä ja tarvitsee paremmin ravintoaineita. Tässä meillä on vielä paljon betraamista, että se tarjonta, mitä meillä on lapsille kohdistettu, olisi jotain muuta kuin mitä se on tänä päivänä. Ja tämä on tietysti sellainen asia, että tässä me erityisesti tarvittaisiin myös niin kuin, paitsi perheitä, niin myös esimerkiksi teollisuutta ja kauppaa mukaan miettimään, että mikä se tarjonta on. No, tässä on ihan tiivistetysti nyt se, että mikä sitten se hyvä ruokavalio on. Ja mä luulen, että kello menee nyt sen verran, että mä en tätä rupea käymään tarkemmin läpi. Tämä on jotain, mitä Arja kanssa tulee puhumaan. Eli enemmän niitä kasviksia, ja sitten meidän pitäisi sitä tyydyttynyttä rasvaa saada vähenemään. Eli tehdä valintoja, joissa sitä vähennetään, suolansaannin vähentämistä ja sitten proteiinien laatuun huomiota. Tässä uudessa suosituksessa mä oon tähän nyt koonnut lähinnä sellaisia asioita, jotka mun mielestä korostuu siitä, tai mitä me ollaan korostettu, tai ne on uusia. Meillä on aika vahvasti täällä mukana ruokakasvatus ja hyvinvointioppiminen, joka on erittäin tärkeä asia, koska ruokatottumukset opitaan lapsena. Ne opitaan toistojen ja esimerkin ja muun kautta. Tästä on ihan oma esityksensä. Me ollaan pyritty pitämään tämä kirja aika tiivinä ja kompaktina ja napakkana. Sitä lisätietoa on linkkien takana ja sitä lisätietoa joissain tapauksissa myös päivitetään. Mä oon erityisen iloinen siitä, että nämä vältettävien ruokien lista, se taulukko, Evira on nyt sitoutunut päivittämään sitä. Eli toivottavasti päästään eroon niistä kaikista lippusista ja lappusista, mitä terveydenhuollossa usein on ollut näistä vältettävistä ruoista. Nyt meillä on yksi lista, joka sieltä netistä löytyy. Ja siellä on myös avattu näitä perusteita, että miksi jotain vältetään. Joskus taustalla on selkeä tutkimusnäyttö, tutkimustieto, joskus siellä on varovaisuusperiaate. Eli vähän yritetään ymmärtää sitä, että mitä niiden rajoitusten taustalla on. Meillä on tätä suositusta laajennettu aikaisemmasta, eli nyt tässä on mukana myös aika ennen raskautta, kouluikäiset ja nuoret, jotka ei aikaisemmin ollut mukana. Ja meillä on tiettyjä erityisryhmiä. Täällä on se vegaaniruokavalio, joka on jo mainittiin tuossa puheessa, jota Arja vielä avaa tarkemmin. Meillä on monikulttuurisuus, joka on kasvava kysymys Suomessa. Sitä on niin kuin lisätty. Ja sitten täällä on myös monia erikoisruokavalioita, niiden sisältöä avattu. Meillä on paljon käytännön esimerkkejä. Ollaan pyritty purkamaan näitä ruoan aloittamisen rajoitteita, mistä Suvi puhuu tänään tarkemmin. Rasvalaatu on ihan keskeinen, siitä on oma esityksensä, ja samoin tästä foolihappolisästä. Ja ihan viimeisenä kuviona, niin jollain tavalla, niin kuin mitä mä haluaisin sanoa tämän suositusten kohdalla, että meillä on toki niin kuin se lähtökohta on aina se ravintoaineiden tarve ja terveellisyys, eli ikään kuin tämä tämmöinen, niin kuin, jos sanoo ravitsemuksen niin kuin kova ydin, ja ruoan turvallisuus kuuluu toki siihen. Mutta tässä ollaan yritetty kasvavassa määrin ottaa mukaan myös niitä muita ruoan dimensioita, eli meillä on yhteisöllisyyttä, iloa ja nautintoa. Ruoka on myös tärkeä osa identiteettiä. Vuorovaikutus ja osallisuus on ihan tärkeä jo pelkästään oppimisen ja hyvinvointioppimisen kautta. Hyvä arki on se, mitä me kaikki yritetään tässä tavoitella. Ja kaikki tämä tapahtuu meidän tietyssä ruokakulttuurin kontekstissa. Eli voisi sanoa, että ruoka on paitsi niin kuin sitä fyysistä hyvinvointia, niin se on myös sosiaalista ja psyykkistä ja iloja ja virkistys meille kaikille tässä arkisessa päivässä. Ja näillä sanoilla mä toivotan teidät vielä tervetulleeksi. Mä toivon, että te nautitte myös näistä meidän suosituksista ja otatte käyttöön ja nyt, niin kuin sanoin alussa, niin nyt tämä työ tässä alkaa. Eli nyt meidän täytyy kaikkien miettiä, että miten me lähdetään niitä viemään kentälle ja käytäntöön. Kiitoksia. No niin, kiitos Sirpa. Me mennään